lähtee puoli. Oletko kyllä mehtiä? En mä tajua tätä. Nyt ollaan vähän varjossa ja toi kenttä. Joo. Mut jos mennään joskus treenaamaan, niin tää voi ottaa tonne. Niin tää on lähes meidän mukaan. Okei, joo. Se on Tainiston kenneli, se on nyt syntyy toinen pentu. Siinä paineita pojalla, kun vanhemmat on koko valio. Niin, ja isä joku niinku hau. Pelastus hau hälytysryhmässä. No niin.